olisi taas tallipäivä. Niille, jotka ei ole ennen kattonut meidän videoita, niin mä oon Elena. Ja mä ajan driftingiä tällaisella Bemarilla. Mun tiimi on Raaman Drift. Ja tässä on Jesse. Jesse on meidän tallipäällikkö. Sekin vielä. Ylennys tuli ihan hetkessä. Sitten täällä takan touhuilee Peksi. Meidän Meksu. Tallipäällikkö kakkonen. Varapäällikkö. Kyllä. Mitäs täältä tapahtuu? Tällä rikotaan uusia osia. Tää kerääjäsäiliö paikalle. No niin. Toivottavasti. Tilailtiin vähän uusia osia ja uusi ahdin olisi tulossa. Mitäs me tänään Jesse touhuillaan? Otetaan ahdin paikalle ja kaikki polttoainekappeet paikalle ja ahtimelle vesilinjat vesijäädöllä ahdin, niin tarvii semmoset. Ja mä en tiedä. Jotain pitäis keksiä muutkin. Eli tosiaan niinku nyt ja tuli. Jos putkiperän tekijä tulee paikalle, niin sit se tekee putkiperän. Joo. Mitäs tehtävää mulla olisi? Sulla. Sä asetat ahtimen. Eli tosiaan tuli tämmönen uusi kuulalaakeriahdin. Tämmönen. Pyörii herkemmin kuin edellä. Niin, ja Tsikos Reisikin toimitti meille adapteri ahtimelle. Verespurus letkuu, saadaan vesijäy toteutettua näppärästi tosta noin. Ja, tai näppärästi, mutta sinne päin. Sitten puskureille tämmösiä nappikiinnikkeitä. On varmasti näppärät verrattuna noihin shokkiin, mutta en tiedä miten toimii, mutta toivottavasti toimii. Sitten taakse hinauslenkki. Se on aina puuttunut. Tämmönen pitäisi hitsaa tänne kiinni. Ei ku. Toikin näin. Näin. Juu. Ja kauhean määrä A-liittimiä. Saadaan toteutettua toi ahtimen vedenkierto. Okei. Okay. Tässä on videokuva. Joo. Mut joo, tässä on turpolle vesilähdöt. Niin pitäis pärjää, jos pärjää. Jos ei pärjää, niin laittaa vesipumppu väliin. Tultiin hakemaan vähän varaosia täältä Tech Motorsportin tallilta. Mitäs me tultiin hakemaan? Turvakaariputkeja ja mutkia. Mitäs täällä, saaks täällä kurkkailla? Mitä täällä on? Haluatko sä esitellä? Siinä on Petterin alliautos. Sitten Jonski oppisiaali. Tuleva kilpuri. Niin, tää on Jonskin uusi kilpuri. Ja täällä taisi sunkin auto olla. Tää on perus lähinnä Volvo Bemarin V8, mutta tästä ajaa vaan. Mihin käyttöön tää tulee? Jokkis D. Täällä on noita varasuosteita lisää. No niin. Mikäs tää on? Siellä on Jonskin veli, ei 30. Se on kanssa johonkin jokkikseen. Tää on hieno. Itse ahtimen kiinni. Turbiin.
kävi? 4. Autoon tuli reikä. Aa, on normaali. Olisi hyvä, että tuli reikä, kun yleensä oli ihan solmua. Niin ei tullut solmua, se on ihan hyvä. Tehdään lisää reikää. Ja mitä Jesperi tekee? Mä. Niin. Joo, se ei Jesse. Räpläsin puhelinta ja ruvetaan tekemään vesilinjoja tolle ahtimelle. Kyllä mä sen sanoin, että mä katselen niin itse taukoille, että niillä on helppo ottaa vesi ahtimelle. Tämmöisessä Pemari V8 se ei olekaan niin yksinkertainen. Joo. Tässä on sun ahtimen veden paluu. Tässä on sun ahtimen öljyn tulo. Me tarvitaan A4 letkuu. Ja monihan varmaan ihmettelee sitä, että miksei me veden paluun ja turpoida niin veden paluun puolta. Se on siinä, että Pemari V8-koneessa on vedenkierto menee niin hölmösti, että siellä on pakko käyttää molempia niin kuin, sisäkierron lähtöjä hyväksi. Että toiseen laittaa menoja ja toiseen paluu. Muuten meillä ei kierrä vesi oikein. Heikille terveiset, että yksi semmoinen trukkimoottori, kiitos. Oho, oho. Mä muistan, kun joskus siitä tuli, että ei trukkimoottori. No joo, mutta parempi sekin on kuin tää. Ihan hyvä ollut. Saatais enemmän tilaa tonne. Se olisi kyllä makea, silleen niin, että laittaa vaan niin kuin tänne. Itse asiassa se konehan olisi täällä. Tai niin kuin ahtimet tulisi tänne. Sitten siitä tekee niin kuin ahtimutkat. Ai että se olisi tullut. No, jos sitten vaikka ensi kaudella, tai sitten jos tää hajoaa tää kone, niin sitten joutuu tekemään semmosen. Kyllähän nyt semmonen laitetaan sitten seuraavaksi. Ei näitten M60-kaan enää tapella. Vaikka... Eiks me olla aika hyvin saatu ajaa vaan? Ollaan joo. Sä oot ajanut 90% sun elämästä M6 tai M6X-moottoreilla, mitkä on rikki. Mut niistä ei ole kaikista sulle kerrottu. Voi voi. Tiedät oli siellä tuskaa, ja, mutta onneksi ongelma on selvitetty, että minkä takia ne on mennyt rikki. Ei siitä sen enempää. Tosiaan teräspunosletku toi pituus ei ihan riittänyt, että saadaan tää uusi tilailla ja ensi viikonloppuna jos sais tän käyntiin sitten ja siitä sitten seuraavana säätöön, että pikkuhiljaa ajoa kohti. Niin, eikö sit kahden viikon päästä on Santerin kanssa sovittiin jo, että 2 viikkoa tästä päivästä niin on säätöaika. Yes. Kyllä tää siihen mennessä on valmis. Katsotaan, jos sais jotain videoa vielä ensi viikonloppuna. Valmis jostain muualtakin kuin koneelta. Moikka! Moi!